Mun vetää hakkaamaan näitä palloja. Jos Juliolla ei ole lunta, niin hänellä on nurmea. Niin on joo. Toisella kädellä. Niin. Älä viitti jo. Heti okaasin. Hurjan näköinen Veikka. Kuka se on? Jäljessä on näköjään. Sakkeks se on? Kuvat vähän jäljessä, eikä kun huulet. Mikä rikki sanoo, että sattuu vittu, kun huulet liikkuu. Voiko nätti? Nätti. Tuu vähän lähemmäksi Lassiin siihen. No, missä se näkyy oikein? Kato, tuleeks tuo miu kuvaajainen sitten? Missä se on? Tuu vähän lähemmäksi kattomaan. Vaan enää tähän Lassiin. No nyt. Tulee hyvä. Hyvä tuli ja verhot on kauniit. Verhot. No tulleehan se kohta. Katotaan sit yhdes näitä. Herra ihme, ko iso. Syöt niin lähellä. Ai. No. Iso mummo se on. Mikäs punainen siinä taas on? Siinä on ja vihreäkin. Missä? Tuossa on vihreä ja tuossa... Seinä näkyy sieltä takan, vihreä seinä. Kenet? Miu paikka.